hyvä. Tervehdys kaikille ja tervetuloa loppuviikon live-pariin. Tänään puhutaan vähän kalassa kovalla kelillä -teemalla. Tosi raat olosuhteet ollut tänään. Vene pyörii täällä ihan holtittomasti. Nyt näköjään keulakonekin ottaa todennäköisesti häiriöitä meidän pattereista tai jostain muusta. En tiedä mikä sitä vaivaa. Mutta joka tapauksessa niin ollaan oltu äärimmäisen ankarissa olosuhteissa vesillä. Aamulla lähdettiin rampilta ja on satanut vettä, on tullut. On tullut jopa rakeita, eli ihan älytön keli, voisi sanoa välillä. Nytten kuitenkin näyttää tosi seesteiseltä. On päästy vähän hakemaan tätä paikkaa semmoista paikasta, eli mietitty jo vähän etukäteen, että minkälaiselle alueelle mennään, mitä me täällä meinataan tehdä, minkälaisia alueita meinataan kalastaa ja sen mukaan toimia. Eli periaatteessa pystytään miettimään hieman etukäteen valitsemalla paikkaa se, että me päästään tosi pahassakin kelissä kalaan. Ja tänään nyt on tarkoitus puhua just vähän siitä, että miten sitä paikkaa valitaan, miten siihen kovaan keliin kannattaa varustautua ja ylipäänsä siitä, milloin sitten kannattaa lähteä tai olla lähtemättä. Mun on pakko tulla täältä ylhäältä, koska toi ottaa toi kepsi nyt häiriöitä todennäköisesti meikäläisestä ja pattereista. Tää pysyy ihan nätisti paikallaan äsken tää paketti. Mutta ihan ensimmäinen asia kalapäivällä ja ylipäänsä kun lähdetään kalaan, niin tärkeintä siinä hommassa on se, että me päästään sieltä kotiin. Meillä ei ole mitään muuta merkitystä kuin se, että me selvitään varmasti ja turvallisesti kalapäivän jälkeen rantaan. Eli ikinä, jos on vähäkään epäselvyyttä sen suhteen, että otetaan turhia riskejä siellä vesillä, niin me ei sinne vesille lähetä. Silloin, silloin pelataan semmoisilla asioilla, missä ei ole niinku mitään tolkuhäivää. Koska se, että voi ottaa turhia riskejä ihmiset liikenteessä, niitä riskejä voi ottaa kalassa, niitä riskejä voi ottaa joka paikassa, mutta vesille niitä riskejä ei lähdetä ottamaan. Eli me mietitään tosi tarkkaan se, että me pystytään toimimaan siellä olosuhteessa. Meidän täytyy nyt Anne-Mari tehdä sillä, että meidän on mahdottoman sinne taakse molemmat. Tää pyörittää tää nyt muuten toi, ottaa itteensä toi meidän härveli. Mahdutaanko me sinne molemmat? Meneksää sinne ylös kuvaamaan. Pienessä veneessä tää on helpommin sanottu kuin tehty. Mut kun sitä taas monta kertaa miettii sitä asiaa sillä, että silloin aikoinaan tosi paljon tuli kalastettua merellä haukea, niin se kova keli oli monta kertaa se paras kalakeli. Eli kun löytyy se alue, missä pystytään kovalla kelillä kalastamaan, niin monta kertaa se olosuhde on aivan huippu. Onko sulla niskat jumissa? Mä heitän nyt yhden heiton. Tää on paljon paremmin keskittyä tähän touhuun, kun saa samalla kalastaa. Ja kyllä se tänäkin aamuna nähtiin, että tuossa päästiin tuosta ison selän yli, tai ison, niin selän, ison selän yli tultiin tänne meidän alueelle, niin tuossa yhdessä kulmassa, vähän koimmassa kelissä hiukka hetki kalastettiin, niin oli älyttömän hyvällä purulla ahve. Siitä saatiin 15 ruokakalaa pienessä hetkessä yhdestä nipusta, ja se toimi todella hyvin se paikka. Eli jälleen kerran, kun täällä puhutaan siitä, että hyvällä kelillä on kiva kalastaa, mutta kyllä syksyllä, varsinkin syksyllä, niin on tommoset tummat, vähän tuuliset kelit on monta kertaa todella hyviä kalakelejä. Tähän toi meidän kone oikein sekoilee. Se ei nyt pidä meitä ollenkaan paikallaan. On melkein parempi ottaa sit pois päältä, koska äsken se toimi ihan hienosti. Otahan sä toi kaukosääni sinne taakse. Katsotaan. Eli yhtenä vinkkinä varmista, että sinulla on keulakoneen lisäksi manuaaliankkuri mukana niin kovassa kelissä. Toi on toiminut koko päivän ilman minkäännäköistä murhetta toi keulis, mutta nyt se rupesi kiukuttelemaan ja tökkimään. Mutta täällä Itä-Suomessa se ei ole mitenkään ollut epätyypillistä, että täällä vähän ton GPS:n kanssa joudutaan painimaan. Mut juu, jos me lähdetään, niin vinkki ykkönen on se, että valitse kovalle kelille pelialue. Mieti, katso kartasta, suunnittele. Esimerkiksi nyt on kova länsi-lounaistuuli. Katsotaan kartalta alue, mistä me saadaan vene alas. Meilläkin on nyt kuitenkin trupperilla ollaan liikenteessä, päästään ajaa jonkunnäköisessä kelissä. Mutta kato, sieltä tuli ahve veneen alta. Vai onko hauki? Jos on ahve, niin on ihan hyvä appi pilkkimällä. Tästä on se hauki seo. On se hauki seo.
niin valitse se alue sillä tavalla, että pääset kalastamaan, pystyt kalastamaan tiettyä kulmaa alueesta. Katsotaan, jos mä otan sen tuosta nyt tollain poikkitieteellisesti jiki irti suupielestä. Älä pure mua. Puri jo. Anna pihdit. Puri jo. Yritin saada ovelasti nupista kiinni, mutta en saanut, kun kaveri kosti. Mä otan tosta. No, irtos nyt. Noin. Jiki pois, vielä peruke pois suusta. Kukaan ei näe mitään. Anteeksi, mä oon väärinpäin. Sitten kun meillä on hauki kyseessä, otettiin kiduskaarista kiinni, niin avataan ne kaaret ennen kuin lasketaan kala veteen. Noin. Se teki mulle haavasormen. Näin ei pidä toimia. Aina pitäisi olla pihdit käytössä. Onko kalastajan kanava ensiapupakkaus mukana? Se on hyvä kysymys. Se on varmaan siellä etulaatikossa. Tai... Se on varmaan. Mun täytyy laittaa varmaan tuohon laastariin. Näin siinä käy, kun kalas ollaan. Eli kovassa kelissä muistakaa myös ensiapulla tarvikkeet. No, mitä niitä, en mä tiedä. Toi ei nyt liittynyt keliin, toi oli ihan oma hölmöys. Kun mä yritin saada jikipäätä sitä kalaa suusta pois, niin se kääntyikin sinne suuhun sisään ja hauki nappasi sormeen. Ihan omaa hölmöyttä. Sen takia pitäisi ottaa pihdellä jikipää irti. Katsotaan, onko meillä ensiapulaukku mukana. Se onkin muuten hienoa, jos meillä ei ole omaa ensiapulaukkuun mukana. Onko se tossa sinisessä laukussa? No täytyy katsoa, onko se sen sinisessä laukussa. Liian monta laukkua. Liian paljon tavaraa, ylipäänsä aina veneessä. Kala selviytyi vapautuksesta vaurioitta, kalastaja vaurioitui. Ei meillä ole täälläkään ensiapulaukku. No sehän meni sitten. Eli just tämä, muistakaa ensiapulaukku, ei ole meillekään. No, mä pistän tuohon paperia vähän tupoksi. Sinällään hyvä, että vuotaa verta, kun on kyse kalasta. Saattaa pahimmillaan saada jotain pöpöjäkin siitä itteensä. Ja se siitä tyssäättä. No niin, pientä ylimääräistä actionia. Ja roskia ei luontoon vaan. Laitetaan tuohon pulpetille. Kato nyt, kun mä tulin sieltä keulasta pois, se toimii ihan hyvin. Heitetään seuraava heitto. Suunnitellaan alueet, mietitään siirtymät ja ennen kaikkea, kun on kovia kelejä, niin seurataan niitä kelejä. Esimerkiksi eilen illalla, kun oltiin mökillä, tuli pimeitä. Näytti jo siltä, että se tuuli lähtee oikeasti tyyntymään. Kaikki katin kontit. Sieltä tuli ihan älytön myteri. Ihan yhtäkkiä puolessa tunnissa nousi ja kesti tunnin verran tosi kova myräkkä. Näihin pitää varautua. Sääennusteet. Kato. No nyt mä ryssin se, kun mä teen kaikkea muuta. Niin näihin pitää varautua. Eli aina tutkitaan ne sääennusteet kans tarkkaan, kun puhutaan, että lähdetään kovalla kelillä kalaa. Ja sit sillä tavalla, että jos me lähdetään nyt, kääntyykö tuuli päivän aikana? Pääseekö olosuhde muuttumaan? Tuleeko jotain? Ei tää toimi ollenkaan tää kone. Mitäs? Sekoilee ihan älyttömästi. Annas tänne. Me ollaan nyt ihan väärinpäin täällä koko alueella. Mä teen nyt sillä, että mä ajan meitä vähän tohon eteenpäin. Se on nyt parempi tehdä ihan suosiolla sillä. Katso, jos me saatais tosta, jos tässä toi tuuli pyörittää liikaa, niin siirrytään tonne päin pikkasen. Täällä Sami Tyrväinen kommentoi, että kyllä on aika kivaa keliä luvattu HK Openin tänne Savon suunnalle lauantaiksi. Kyllä on lauantaina paha keli Openin, se täytyy ihan rehellisesti sanoa, että ei ole kyllä paras mahdollinen olosuhde lähteä temuun. Sitten Mika Lundgren, niin ei sinne tarvitse kuin kerran pudota kylmää veteen, niin voi käydä huonosti. Sitä varten pitää olla soveltuva vaatetus. Jos se sinne... on, siihen mennään itse asiassa seuraavaksi. Eli sitten jos lähdetään oikeasti... On tavoite, että pystytään kalastamaan huonoissakin olosuhteissa, niin silloin on syytä olla se varustus semmoinen, että pystytään kalastamaan huonoissa olosuhteissa. Eli ihan suosiolla sanotaan, että semmoinen kalastus,
muoto kuivapuku on kallis investointi. Mutta se, että oikeasti jos paljon viedetään aikaa siellä kylmän veden aikaan huonoissa olosuhteissa, niin se kuivapuku on kuitenkin aika halpa henkivakuutus. Eli siinä tullaan just nimenomaan siihen, että varusteet kelin mukaan. Meilläkään ei ole, esimerkiksi ei ole kuivapuvut vielä tällä hetkellä päällä. Se laastari on ollut kyllä nyt oikeasti ihan kiva juttu. Ei ole kuivapuvut päällä, vaikka nyt rupeaa olemaan jo olosuhde semmoinen. Mutta toisaalta kun nyt tultiin Savoon, me oltiin viikko välissä pois, kun me lähdettiin täältä toissa viikolla. Maanantaina kun me siirryttiin pois, joo. Niin me oltiin vielä vesillä sunnuntaina, niin 13,8 astetta oli vedenlämmöt. Tällä hetkellä vedenlämmöt pyörii alle 8 asteessa, eli käytännössä 10 vuorokauteen toi veden jäähtyminen on ollut ihan älytön. Eli siinä suhteessa nyt tollaiseen veteenkin, niin kuin tässä olosuhteessa, niin kuivapuku ei olisi millään tavalla liioittelu. Mutta hyvät kuorivaatteet riittävästi alle päälle, riittävästi kerroksia. Koska yksi semmoinen asia kanssa sen kovan keli ja kylmän keli ja huonojen olosuhteiden kalastuksessa on pukeutuminen. Että siellä ei palella. Paleleminen on todella henkilökohtaista. Mutta yksi tärkeimpiä asioita, mitä siinä pukeutumisessa, me ollaan joskus tehty vuosia sitten kerros pukeutumisesta. Niin, eikö mä viime syksynä vai toissa syksynä tehtiin syysvaatetuksesta? Syysvaatetuksesta ollaan tehty hansikkaista ja muista, mutta se, että yksi tärkeimpiä asioita on kerrostaa sitä pukeutumista ihan alimmaiseksi. Ihoa vasten joku kerros, joka oikeasti pitää ihon kuivana ja samalla vaikka se vaate kostuisi, niin se hieman lämmittää. Merinovilla on yksi parhaimmista materiaaleista, mitä itse on siihen käyttötarkoitukseen niin kuin havainnut. Eli merinovillalla pärjätään tosi hyvin siinä mielessä. Sitten joku välikerros ja mielellään sitten päälle. No nyt on toppatakkia, mutta kaikkein mieluiten käyttäisin tuossa niin kuin kuorivaatteen alla niin ihan aitoa paksua villapaitaa. Mutta se nyt sattuu unohtuun kotioon, että sitä ei ole nyt mukana. Mihin se kake meni tonne? Tää sekoilee ihan oikeesti tää meidän laite tällä hetkellä. Tää tekee ihan mitä sattuu. Tää toimi tuolla kovassa keli syy, mutta täällä ilmeisesti nyt vähän pyörittää täällä pohjukassa, niin ei tää näin äsken tehdy. Vedetään tonne. Eli kohta kaksi oli vaatteet. Sitten ihan yhtä lailla P. Eli pää kannattaa jollain tavalla. Tällainen kaljukaveri niin kuin meikäläinenkin, niin kuin ei ole hiuksia suojana. Mulla on täällä nyt tuplahuput, eli sen takia just pistin toppatakkiin tuohon alle, koska siitä saa helposti hupun vedettyä tarvittaessa päälle ja sitten saa vedettyä vielä toisen hupun päälle. Eli tuplahuput, mitkä sitten suojaa, varsinkin jos ajaa venettä. Matkustajat pystyy hyvin istumaan veneessä selkämenosuuntaan tai ainakin osittain selkämenosuuntaan, jolloin he pystyvät siinä tilanteessa toimimaan siten, että se tuuli pääse painamaan. Täällä muuten tämä on yksi syy, minkä takia tämä sekoilee, kun välillä tuulee tuolta ja välillä tuolta, kun me ollaan pussin pohjalla. Eli se, että pystyy suojaamaan pään ja sitten on ne kädet. Sormien paleleminen on myös semmoinen asia, että osa ihmisistä, oho, kato, no on justiinsa niin. Osa ihmisistä niin näpit jäätyy saman tien, kun tullaan viileisiin keleihin. Ei tarvi edes veden olla kylmää, niin rupeaa sormet jäätymään. Itällä täällä pystyy paljaan käsin kalastamaan. Pahin on oikeastaan kova tuuli ja jos sataa vettä. Eli just tommonen olosuhde kuin meillä aamulla oli. Tuo Instastorissa näkyy vähän sitä videota, minkälaista se silloin parhaimmillaan oli. Mä luulen, että me tehdään nyt sillä, että me siirrytään tuohon vähän syvempään veteen tästä matalasta ja heitellään siinä pikkasen. Pukeutuminen, reittisuunnittelu, säätietojen seuraaminen. Siinä on nyt yksi tärkeimmiä. Sitten tietysti se, että se kipparin vastuu, se kalusto, millä lähdetään ja muuta vastaavaa. Eli kun sinne vesille lähdetään sinne nyt sitten vaikka yksin tai kavereiden kanssa, niin mä palaan vielä siihen ensimmäiseen asiaan, että tuntekaa sen oman kalustonne rajat. Se on yksi niistä ihan ensimmäistä, minkälaisessa kelissä sillä voi ajaa ja mitä sillä kalustolla voi tehdä ja miten se menee pahassa kelissä, miten se menee kuormattuna. Näitä asioita kannattaa oikeasti testailla. Kesällä on hyvä tehdä, kun on kova myteri, kesällä on lämpimät vedet, niin käydä vähän ajeleen vähän pahemmissakin keleissä ja kokeilee, miten sillä härvelillä pääsee menemään. Mä etin nyt toisen paperin. Onko siellä mitään kommentteja tullut tähän väliin? On. Täällä on
puhutaan vähän kalastustekniikoista kovalla kelillä. No se on itse asiassa seuraava asia, kun siihen siirrytään kohta. Että... Sitten kuorivaatteet on tyyriitä, kommentoidaan täällä. No, kuorivaatteita, niitä löytyy halpoja ja kalliita. Siis, tänä päivänä, kun vaatetekniikka, vähän niin kuin kaikki kalastusvälinetekniikka, on kehittynyt niin valtavasti, että kohtuullisella hinnalla pääsee kiinni jo ihan ok kuteisiin. Mihin päin mä haluan? Heitä tonne. Heitä tonne. Selvä, mä heitän sinne. Otetaan tosta yli. Ei tää vuoto nyt lopu mihinkään. Eli se, että kalastustekniikkaa nyt jos siirrytään, niin yksi semmonen asia on myös se, että siinä vaiheessa, kun on oikeasti paha keli, jälle täytyy niinku pystyä kalastamaan jotenkin, niin mitä silloin ei kannata tehdä? Yksi pahimmista asioista on se, että kalapaikoille mennään siten, että joutuu heittämään kovaan sivutuuleen. Kovaan sivutuuleen heittäminen on yksi mahdottomista asioista. Silloin kun pitäisi saada tuntuma säilyy vieheessä, aallokko on iso, vene keinuu, tulee valtavat siimapussit, niin siinä vaiheessa ei se pysty niinku yksinkertaisesti, ei tule kalastamista yhtään mitään. Iso osa kaloista jää tärpeiksi. Ja tämä on rannalta kalastavalle yksi ongelma kovassa kelissä, koska sitten pitäisi se rantakalastuspaikkakin valita niin, että pystytään heittämään mielellään, jos ajatellaan, että on jättötuulen puolella, eli tuulen yläpuolella, niin pystytään tyynessä rannassa kalastamaan, mutta sitten taas monta kertaa niin semmoinen pieni sivutuulipaikka tai muu, niin kerää sitä kalaa sinne rantaan paremmin. Eli pitäisi pyrkiäkin heittää vähän, mutta sitten pitäisi niinku pystyä vähän katsoa niitä paikkoja sillä, että voi heittää vähän sivumyötäseen. Ja jos ei pysty heittämään sivumyötäseen, niin ainakin sivuvastaseen. Koska vastatuuleenkin heitettäessä, kun tehdään niin, että ei tule mitään mahdottomia tuulisolmuja, pyritään pitämään se heitto siten, että ajatustasolla, kun me heitetään, me pysäytetään se heitto ilmassa ennen kuin viehe osuu veteen. Ja sitten liimataan. Lyödään vavan kärki kohti veden pintaa, liimataan siima siihen veden pintaan. No tästä ei pysty tekemään, kun mä heitän väärälle puolelle venettä, mutta silloin me saadaan se siimapussi kontrolliin. Ja koko ajan seurataan, kun viehe osuu pohjaan, niin tuodaan sitä sillä tavalla, että meillä ei pääse syntymään, ei pääse tulee sitä tuulipussia. Ja kesäkeleillä, jos on kovia kelejä kesäisin vesillä, niin se tuuli voi välillä jopa auttaa siinä pyytämistä. Käytetään matalassa kevyitä jikipäitä, pleidejä ja muita vastaavia, niin se tuuli saattaa jopa hieman uittaa sitä viehettä meidän puolesta. Eli tarttuu siihen. Mutta se, että pyritään ankkuroitumaan, jos oikeasti kalastetaan kovassa kelissä, niin tuulen yläpuolelle. Eli silloin, että me päästään heittämään myötätuuleen sitä viehettä. Silloin meillä on yleensä ottaen ainakin mahdollisuus saada niitä kaloja ylös asti siinä kelissä. Nyt mä vaihdan viehettä. Odotetaan tuolla toi tumma ahven. Sillä tuli aamulla muutamia tapahtumia. Ja sitten toinen vaihtoehto on tuulen alapuolella. Ja sitten niin kuin nähdään nyt keulakoneella, täällä pyörittää, kun vene pyörii, niin koko ajan heiluta. Jos täällä olisi useampi kalastaja, niin tulee tosi vaikeaksi. Sitten kannattaa pyrkiä löytämään sellainen paikka, missä vesi ei niin mahdottomasti liiku, eikä tuuli pyöri, ja saadaan lukittua keulakoneella itsemme paikalleen. No sitten Team Terska kommentoi, että itse on ursuitin neopreenihanskat kylmillä keleillä käytössä. Joo. Se on siis... Noniin. Oho, nyt meni haavi. Noniin, nyt tulee kiire. Onneksi on silikooni havassa kelluu. Tätä mä juuri tarkoitan. Yksi puuska ja menee haavi. Mitä seuraavaksi? Sormeen haava, haavi jontkaa. Joo. Edellisellä kerralla, kun ajettiin kovassa kelissä tuo vähän isomman selän yli, niin tultiin rantaan, niin huomattiin, että meillä ei ollut haavia kyynisenä ollenkaan. Että siellä se on Ahdin valtakunnassa meidän uusi haukihaavi. Meinas olla meidän demo-ahvehaavi samassa paikassa. Kyllä. Eli kovassa kelissä kannattaa pitää huoli myös niistä välineistä, että ne on sillä, että ne ei lennä tuulen mukana. Ai että, nyt tuli hyvä piikki, kiitos siitä. Jälleen kerran kuittaillaan.
Eikä, kun se on ihan totta. No. Mä väitän, että hauenkalastajat Openissa tulevana viikonloppuna niin tagilappujen ja mittalautojen määrä, mitkä katoaa tuulen. Joo. Toimesta, muistakaa HK Openin lähtien, että laittakaa siihen tagilappuun kelluke. Tai toinen vaihtoehto, että käyttä jostain puuilosta tai muista ostamassa joustoköyttä, sellainen parin metrin pätkä, ja te vedätte sillä köydellä johonkin veneen kaiteeseen tai vastaavaan kiinni. Että se ei pääse lentämään. Ja tiedän, että niitä täkilappuja jotkut tilannut tuplia mukaan, että jos yksi häviää, niin toinen ei häviä. Koska se materiaali kestää keliä, mutta se on myös uppoava. Eli se kelluke on äärimmäisen hyvä vaihtoehto tai naru. Oi, että mä ryssin nyt nää kalat. Pääsiäiskäsi. Mm. Ei näin onneksi, voi tehdä. Onneksi meillä on 15 ruokakalaa jo otettu. On, ei on niinku... Siellä kävi ahven napauttaa, mutta ei vaan. Mm. Mikäs on seuraava aihe? Kovassa kelissä. Mm. Yksi semmonen asia kovassa kelissä on sit se henkilökohtainen niinku... viihtyvyys myös sitä kautta, että pitäkää huoli, että teillä on riittävästi juotavaa ja syötävää mukana. Se on mennään semmoinen juttu, että se pukeutumien osalta ihminen rupeaa paleleen. Mutta yksi sellainen asia, mitä moni ei oikeasti miellä, niin se palelu voi johtua ihan yksinkertaisesti siitä, että siellä ei juo tarpeeksi. Ihan samalla lailla kuin kesähelteillä, niin kylmillä keleillä ihmisen kropasta kuluu valtava määrä energiaa. Pitää juoda, pitää syödä, pitää olla jotain lämmintä, mielellään jotain teetä ja lämmintä ruokaa. Jos ei muuta, niin joku tommonen lämmin kuppi tai vastaava, mihin saat sotkettua helpo. Hei, tää tästä ei nyt tuu mitään. Joku lämmin kuppi tai muu, mihin saa sotkettua kuumaa vettä. Ja sen jälkeen siitä saa tehtyä itselleen nopeasti lämpimän ruoan. Muutamassa minuutissa, koska se lämmin ruoka ja lämmin juoma pitää sen toimintakyvyn kunnossa. Ja se ei ole meinaa yksi eikä kaksi kertaa, että sit kun rupeaa oikeasti paleleen, seuraavaksi mitä tapahtuu, rupeaa väsyttämään. Ja sitten kun rupeaa väsyttää ja paleleen, niin sen jälkeen homma onkin niin kuin aivan yössä. Tulee turvallisuusriskejä rupeaa. Siitä rupeaa tulee harkintakykyä, jos silloin enää parhaimmillaan. Ei ylipäänsä mikään, jos se toimintakyky vaan heikkenee niin olennaisesti. Eikä osaa huomioida välttämättä kaikkia riskitekijöitä, mitä saattaa tulla kohdalle. Ja tällä, että siinä on puolensa. On siinä siis oikeasti, niin kun tullaan siihen tilanteeseen, että se oman toimintakyvyn säilyttäminen on ihan äärimmäisen tärkeää. Ja sitten se, että yleensä ottaen aina kannattaa lähteä sinne vesille mielellään kaverin kanssa, kun että lähtisi pahalla kelillä yksin. Koska siinä vaiheessa, kun siellä on kaksi, niin yleensä ottaen silloin pystytään niin kuin tekemään. Harvoin molemmat muuttuu yhtä aikaa toimintakyvyttömäksi. Ja sitten semmoinen asia kans ihan niin kuin yksinkertaisesti kans, se nyt ei liity suoranaisesti vesiturvallisuuteen, mutta se liittyy siihen kotiin pääsemiseen. Itsekin huomannut monta kertaa, että on kylmä, raaka keli, oot pitkän päivän vesillä, vaikka suurin piirtein pimeästä pimeeseen, niin mitä tapahtuu, kun sä pääset iltapäivällä, nostat veneen ylös, otat ne märät vaatteet pois päältä, kuorivaatteet, meet siihen lämpimään autoon, pistät lämpärit vielä pikkusen yli täysille, että saat sen pienen holatan kropasta pois, niin kyllä rupee meinaa sit ramaseen. Ja siinä vaiheessa sitten kans tärkeitä, niin pieniä breikkejä, taukoja, pysähtynyksiä, muita vastaavia, käydään välillä vaikka pikkasen kahvilla, tehdään jotain sellaista, mikä pitää sen toimintakyvyä. Silloin, jos se kaveri on mukana, että jos toinen hyytyy ihan täysin, niin toinen yleensä pystyy sit ajaa sitä autoa vielä mahdollisesti. Tai sitten jopa niin, että toinen ottaa pikku tirsat alkuun ja sen jälkeen vaihdetaan kuskia, jos on pidempi siirtymä kotiin. No, sit siinä on varmaan ennen kuin ollaan siellä rampilla ja lähdetään kotiin, niin siinä on ainakin yksi asia, mitä se vene varmaan pitää saada sinne trailerille. No joo, siihen ja mielellään turvallisesti. Niin, siinä on muutamia kikkoja varmaan kertoo. No on siinä, että monta kertaa kovassa sivutuulessa, varsinkin jos olet yksin tai vaikka kaksinkin, niin monta kertaa tulee tehtyä semmoinen vuosikaudet tehnyt peräköysi kikkaa, että jos niin kun se meinaa, se on tosi vaikea saada kärrylle venettä,
niin laittaa tuulen yläpuolen takaknaapiin pitkän köyden ja vetää sen rantaan ja sanoo kaverille, että pitää kiinni sieltä, kun ruvetaan sovittamaan kärrylle venettä. Kun se veto tulee tuulen yläpuolelle sillä pitkällä köydellä perään, niin me saadaan se vene helpommin suoraan siihen kärrylle. Eikä tarvi ruveta väkisin vääntää tai saati mennä sinne aallokkoon heilumaan sen veneen alle, koska siinä kun jalka lipsahtaa ja paati alle jää, niin se ei välttämättä ole kiva juttu. Vaikka olisi kuiva puku päällä. Ja vaikka olisi kuiva puku päällä, niin se on ihan selvä juttu. Ja sitten toinen asia, että voi veljet, kun sitten alkaa ne ekat pakkaskelit, niin voi olla se traileri muuten sitten ihan järkyttävän liukas. Samoin voi olla veneen lattiat ja kaikki muut. Niin siinä täytyy muistaa se, että niinku sen trailerin päällä pomppiessa, niin tehkää niihin omiin kärryinne kunnon kulkusillat. Jos paljon trailaatte, niin semmoiset tasot niihin kärryihin, niitä löytyy vaikka niinku mönkiä rajoramppeja löytyy puuiloista, motoneteista, muista, mitkä on tehty peräkärryyn, millä saa mönkkäreijättua kärryyn. Niistä rampeista saa U-pulteilla tehtyä tosi näppärästi hyvät kulkusillat, eikä paljon maksa. Joona Majava haluaa tietää, että lähtisitkö 10-12 metrin sekunnin tuulella merelle alle 5 metrin veneellä? Kyllä me ollaan lähdetty, mutta se on silloin se, että sitten valitaan joku sisälahtialue, mihin päästään turvallisesti kalaan siten, että ei tarvitse avomerelle mennä eikä avomeren ylityksiä tehdä kovassa kelissä. Kyllähän siellä pystyy sisälahdissa haukea kalastaan tosi tosi kovallakin tuulella. Kunhan vaan pidetään huoli siitä, ettei tuu sit valittua sellaista paikkaa, mihin täytyy ekana ajaa jonkun ison selän yli, mihin pääsee tuuli vaikuttaa. Eli mennään siihen ykköskohtaan, mistä puhuttiin ihan ensimmäinen, se kalapaikan valinta. Nytkin on varmaan jatkuva tuuli lähes 10 ja puuskissa 15 täällä. Isolla selillä on ihan järjettömät, ajatellaan tämän kokoisella vedellä, niin jos mennään kohtuun märkää kyytiä, eikä tulisi kalastuksesta yhtään mitään. Sitten täällä Tomi Mäki haluaa tietää, mitä tarkoittaa pääsiäiskäsi. No se on semmoinen legendaarinen sanonta sellaiselle ripuliranteelle, joka ei saa pysymään kaloja kiinni. Tai voi tarkoittaa rakentaessa semmoista, että ei onnistu mikään peukalo keskellä kämmentä. Niin näissä nyt pari kalaa pääsi karkuun, niin nyt ollaan pääsiäiskäsiä. Tuo mun sormi vuotaa edelleen kuin seula. Tässä just nähdään, miksei meillä ole ensiapulaukkuun mukana. Niin, että jos teiltä puuttuu ensiapulaukku sieltä veneestä, niin Kalastajan kanavan verkkokaupasta löytyy ensiapulaukkuja, jotka on suunniteltu kalastukseen, joka meilläkin pitäisi nyt olla mukana. Meillä on autossa 3. Kyllä, että se on hyvä, että ne on siellä. Ne on tuo rampilla. Kyllä, eli jälleen kerran pääsiäiskäsi unohti ensiapulaukun rampille. Ota, mä nyt kaivan jostain nyt uuden paperin. Mä että just katselen, että mitähän sä säädät. En mä tiedä. Mä laitan nyt ton haavin tosta pois johonkin. Meillä kohta katkee live-lähetyskin, kun joo, sä heilut siinä. Täällä on katkenut ennenkin. Säynä vaan joskus katkassut live-lähetyksen. On tapahtunut kaiken näköistä. Kohta katkaisee pääsiäiskäsi live-lähetyksen, kun turailee täällä. Eli muistakaa pitää laastaria mukana. Pieni haava sormenpäähän hauelta, niin toisaalta jos kala tekee haava, niin se on ihan hyvä asia, että se vuotaa. Sieltä yleensä tulee silloin bakteeri pihalle. Täällä Jari Rannisto vinkkasi, että kädenlämmittimet kannattaa ottaa mukaan syysreissuille jo. On, ettei ole pelkästään pilkkijäillä, vaan on ihan hyvä olla syysreissuillakin. Ei haittaa yhtään mitään. Mitähän mä sinne seuraavaksi laittaisin? Tuli kauhea oikosulku. Pannaas tota noin. No sitten mitäs vielä? Paukkuliivit. No joo, turvallisuuteen viitattiin sen kuivapuvun kanssa, mutta paukkuliivit on, siis ylipäänsä pelastusliivit on aina vedessä. Päällä. Aina päällä. Et nyt kun lähette, porukka lähtee HK Openiin, niin kyllä se on mun mielestä, se on niin turhaa touhua perustella, että niiden liivien kanssa ei pysty kalastamaan. Et kyllä ne on sitten, hursuitin kanssa en pidä itsekään paukkuliivejä, vaikka pitäisi periaatteessa, koska jos käy niin pahasti, että lyö päänsä pudotessaan, niin siinä vaiheessa se ursuitti ei käännä sinua vedessä oikein päin. Mutta paukkuliivit, jos sulla on sen kaverina, niin sä oot aina siellä oikein päin vedessä. Siellä kävi taas joku vähän naukkaamassa. Mikä niillä on, kun ne ei ota? Me ollaan väärällä alueella, nyt väärällä paikalla. Ja nyt toinen, kun toi soutaa toi keulistossa jatkuvasti tämän tuulen mukana.
No mitäs vielä? Sulla oli pitkä lista niitä asioita. Joo. Voi kun muistasin nyt ulkoa kaikki. Ois pitänyt kirjoittaa sen listan. No joo, mutta luuleeko sä, että se paperi olisi vielä kyydissä? Ei, mutta kännykkää olisi voinut kirjoittaa. Olisi voinut kirjoittaa, joo. Mutta nyt on puhuttu siis paikanvalinta, pukeutuminen, henkilökohtainen viihtyvyys eli lämpötila, eväät, juominen. Nyt on puhuttu se, että kun lähdetään rampilta, no niin. Tää on ihan legendaarinen kytä, eli nyt tippuu mikrofonit tuolta takinalta ja mä laitan sen nyt tuonne taskuun. Lähettimet, mitä seuraavaksi? Kohta ukko jontkassa ja lähdetään lujaa rampille. Ei, hyvää päivää. Niin, jatka listaa. Pelastusliivit, kalastustekniikat, eli kovassa tuulessa heittäminen, myötätuuleen, vastatuuleen. Isommat jikipäät esimerkiksi, painavammat vieheet. Eli valitaan niitä välineitä sen mukaan, että ne toimii siinä kovassa kelissä. Sitten yksi, mikä mun mielestä on olennaista näin syyssäällä, oli sitten kovempi keli tai vähemmän kovempi keli, niin se, että vene on siten huollettu, että voi olla varma, että se ei hajoa kesken reissua. Joo, ja sähköpuoli, akkujen lataaminen kylmässä, kannattaa, vaikka olisi starttiakku siellä koneessa, eikä sitä koko kaudella ladattu. Kun lähdetään niihin ensimmäisiin kylmiin syyspäiviin tai vaikka toisiinkin, niin ei ole meinaa yhtään pöljempi juttu ladata sitä akkua. Akku tykkää lataamisesta. Sitä ei voi ladata oikeastaan liian usein. Eli kannattaa nähdä vähän vaivaa siinä, että kaikki toimii. Eikä puhu nyt pelkästään niin kuin elektroniikan käytöstä. Elektroniikkaa voi olla paljon tai sitä voi olla vähän tai sitä ei tarvitse välttämättä olla ollenkaan. Kalastaa pystyy aina. Mutta se, että sitten jos siellä se kulkuväline, millä sinne mennään, niin se on kunnossa. Ja jos soutaan lähtee kovaan keliin, niin kyllä siinä vaiheessa täytyy tuntea sitten omat rajat. Meinaa se, että jos vaikka soutaa myötätuulen, niin siinä voi iskeä kunnianhimo. Joskus kajakilla, poljettavalla kajakilla, joskus mentiin kovassa syyskelissä myötätuuleen älyttömän pitkä alkusiirtymä, niin voin kertoa, että oli meinaa pimeä pitkällä. Ja kohtuullisen hiki ei tullut kylmä, kun poljettiin sitten rantaa ja todettiin vain jälkikäteen, että kannatti sitä taas pikkasen liikaa ahnehtia. Eli just se, että vähän miettii sitä tekemistä. Sitten sulla taisi olla yksi huomio siitä, että jos nyt sitten ne sähköt prakaa tai jotain muuta sattuu, karttaplotteri hajoaa, niin kännykäs kannattaa olla. No kännykässä kannattaa olla sitten ne tarvittavat elementit, millä siis joku navigointisovellus, kartta, selain on erittäin hyvä. Näet itse kartalla, löytyy kartat pienistäkin vesistöistä. Jos pimeälle asti liikutaan, jos käy jotain, on hyvä olla myös joku valo, taskulamppu, otsalamppu, joku väline, millä pystytään sitten saamaan vähän valoa aikaiseksi. Ja totta kai veneessä pitää olla sitten pimeällä ihan muitakin veneilijöitä ajatellen, niin kulkuvalot kunnossa, jos pimeeseen asti kalastaa. Mutta se, että puhelimessa sovellukset, että pitäkää huolta puhelimen akusta myös, että on akku, jos tapahtuu jotakin. Ja just se legendaarinen asia, tai se on legendaarinen, vaan se on ihan välttämätön asia, että jos yksin lähdetään, niin kerrotaan niille läheisille, mihin ollaan menossa. Että jos nyt sattuu käymään jotain, niin tiedetään ainakin, mistä lähtee sit etsimään. Ja jos vaikka käy sillä, me käytiin just tuossa viime viikolla kaatelemassa vähän soutuvenettä tuossa viikko sitten. Ihan tarkoituksella kuivapuut päälle ja testaamassa, miten pääsee kyytiin ja muuta. Jos nyt käy esimerkiksi sillä, että kaatuu soutuvene, on pelastusliivit, muut. Niin yksi tärkeä asia on myös se, että jos ei ole kuivapukua, niin pitäkää ne vaihtovaatteita sitten vaikka mukana. Kuivat alusvaatteet, joku kuiva välikerros, niin niillä pärjää sitten yllättävän pitkälle. Täällä porukka viihtyy hyvin mukana. Kuusisalan tunaroa kuin Bill Dance konsanaan Amerikassa. Että kyllä koko ajan jotain lentelee ja tapahtuu ja hauki puree sormeen. Ja tämä nyt on taas niin kuin ihan parhaimmillaan. Team Tersko nyt rupeaa menee jo hissutouhuiksi. Joo, ei kyllä aivan tämä mahtava live. Huikea lähetys. Kyllä on semmoinen ripuliranne taas. Että onneksi saatiin alkuun kaloja, muuten ei usko sitten säädään ollenkaan.
No ei, joo. Kyllä tässä on ollut hieno reissu nyt muutama päivä ollaan, vaikka on ollut oikeasti kovia kelejä. Niin tuossa alkuviikosta oli hienoja päiviä, on saatu komeita ahvenia. Ja... Joo, Jyri rykäseille taas 46 senttiä ahvenia. Oli aika pullee tyttö, 46 senttiä, kilo 2,20, hieno kala. Ja oli pari muutakin, Anne-Maritillakin oli tarjolla ja muuta. Niin... Joo, Anne-Marit keräsi kokoelman 39 senttisiä ahvenia. Se oli kyllä hieno, 4 kappaletta tasan 39 senttisiä ahvenia. Se on mielestäni, se on aika lahjakasta. Joo. Ne oli sentilleen samanmittaisia, joka ikinen kala. Että... Aina mä tuuletin, että nyt tulisi 40 vaimollekin, mutta ei tullut. Ei. 39. Joo. Joo. Mutta se, että kuitenkin täytyy kaikesta huolimatta ja kaikesta pelottelusta ja muista huolimatta, niin tää on parasta aikaa kalastaa mun mielestä vuodessa. Siis mä nautin niin järkyttävästi täällä vesillä syyspäivistä, kovistakin keleistä, johtuen siitä, että täällä on aika vähän muita. Tää luonto on niin kuin omalla tavallaan näyttää sen karuutensa, että kun sitä kunnioittaa, siihen varautuu. Ja sit monta kertaa sit sillä, että kun näkee vähän vaivaa, että löytää kaloja, niin monta kertaa nämä on niitä vuoden parhaita kalareissujakin sit äkkiseltä. Että se ruokakala, kala on hyvä kuntosta, se on hyvässä lihassa. Että kannattaa niitä ahvenia vähän pistää pakkaseen ja yrittää saada talven varalle. Heti sit... kun tuulee, niin vene pysyy paikallaan, mutta kun ei tuule, niin... pyörittää tässä. Yksi asia, mistä me ollaan kesän aikana useampiakin videoita tehty, on veneenpesusta eri muodoissa. Ja ehkä tällainen syksyllä nyt korostuu juuri sen kautta, että jos vene on kerännyt koko kesän kaikkea limaa. Ja pohjaan sitten, tai sisäpuolelle, ihan sama. Niin, no lähinnä nyt turvallisuusnäkökulmasta sisään niin kuin veneen sisäpuolelle. Ja sitten sinne on tullut vielä lehtiä. Niin sanotaan, että sit kun siihen tulee se pieni jääriite päälle, niin on muuten vaarallinen vekotin. Että pitäkää veneet puhtaana kanssa sisältä. Kyllä. Että jos sit nilkka taitettuna heti. No nää kalan tekemät haavat. Kurkkoa näkee, että oliko se matalikon reuna tossa, mistä se alkoi. Ei se ala siitä tuolta. Mä heitän tohon nyt vielä parit heitot. Mutta se, että mä tiedän, että meillä on paljon semmoisiakin ihmisiä, jotka aristelee lähteä sinne vesille, kun on kova keli. Niin se on mun mielestä omalla tavallaan, siis se on ihan tervettä. Että tuntee, kunnioittaa sitä luontoa, se hieman jopa pelottaa. On arka lähteä sinne. Mutta se, että kannattaa niinku kokeilla sillä tavalla, että vaikka joku kokeneemman kaverin kanssa lähtee ja miettii sitä aluetta vähän. Kato, mä taisin saada ahven. Vai onko taas hauki? Nyt ei ainakaan pure mua sormeen, se on ihan varma juttu. Ai joo vai, tuossa olisi hanskatkin sitä varten. Olisiko nyt hyvä appi kuitenkin? Toivottavasti, ei kyllä tää nyt vaan, tää ei vaan potki. Muuttuuko se haueksi? Kyllä tää nyt paha penekä, että tää haueksi muuttuu. Katsotaan, saadaanko me lähetys poikki, kun mä yritän haavia sitä. Katsotaan, onko se appi vai? Nyt potkii kyllä kuin appi, mutta kyllä se haueksi menee. Ei voi minkään. Voi. Haueksi muuttuu. Täällä on haukia vaan tällä kulmalla. Mä uittelen sen tuohon toiselle puolelle. Nyt mä otan sen pihdellä irti suosiolla. Tuosta en lähes nostaa sitä noin. No se teki serviisi. Näkyyköhän se kameraa ollenkaan? No? Tämän päivän otti peli ja otti väri. Niin ahvenille kuin nyttemmin hauelle. Oranssi, musta pökäle. Juuri se. Joo. Niin oli sanomassa, että älkää li... Anna mä laitan sen. Koska kohta käy sillä, että sitä haavia ei taas ole enää. Sen perään mä en lähde uimaan. Mä melkein jo sukelsin puolittain jo äsken. Oli vähän niin kuin sinisorsa, eli puolisukeltaja. Niin kun valitsee alueen. Meillä on tuo merelläkin semmosia lahtialueita, missä ollaan oltu joskus silloin, että vesi on ollut plus 110. Ulkona hirveä myrsky ulkomerellä, mutta siellä pystyy ihan nätisti kalastamaan. Siellä ei ole kuin sellaista maksimissaan 30 senttistä aallokkoa, koska tuuli ei pääse mistään suunnasta vaikuttaa. Niin silloin siellä pystyy onkimaan. Ja on aika psykedeellinen tunne, kun tuntuu, että kuuluu välillä, että rutinaa kuuluu mettästä, kun puita saattaa mennä poikki ja muuta. Mutta joka tapauksessa niin kalastaa pystyy. Eli se, mikä oli... Tämän live-lähetyksen ensimmäinen asia, että paikka, niin se jälleen kerran niin kuin toistuu, että se on oikeasti kriittinen valita se paikka sitten sen sään mukaan. Oh. Taas tää sekoilee.
Nyt on sekoilumeininkiä. Sä voisit kääntyä tänne päin. Mä voisin, mutta mä nyt käännän vähän tuota konetta. No mut ei se katso sua se kone. Ei. Ihmiset katsoo sua. Joo. Tai sekoilua. No sekin voi olla. No ei täältä tukku haukia nyt tältä kulmalta. Me painutaan tuohon isolle selälle takaisin siihen. Ne pari matalikkoa, niin pääsee tuo Annemaarit sieltä köyryyttää vielä muutaman kalan. Sitten lähdetään veneen nostoon ja huomenna on itse asiassa siirtymäpäivä. Siirrytään tuonne Kotkan pesään. Hauenkalasta ja Touppenia vetämään Haapasen ja Salosen ja Salmisen ja Tattarin ja Härmän ja... On kyllä Tattari ja Tattari. Ai niin kuin anteeksi, Tattari ja Tattari. Jälleen kerran. Heli vetää mua dunkkuun tästä hyvästä. Sami Vilkman kysyy, että onko koskaan merisumu yllättänyt ja mikä on sen hetkinen fiilis? No kyllä siis merisumu on yllättänyt sillain, että me olemme olleet sellaisessa pienessä lahtialueessa, missä tasan tarkkaan tietää, mihin päin pitää mennä. Mutta on tullut semmoinen sumuseinä, että sä et näe niinku 10 metriä eteenpäin. Mutta kyllä mä oon järvellä pari kertaa, muista aikoinaan joskus uistelukisa-aikoina, niin Elorannan Ramin kanssa oltiin tappajahauki uisteluun lähes Vanajalle. Ja Toijalasta laskettiin vene. Niin me kun ajettiin siitä plotterin avulla, niin me ei oikeasti nähty 10 metriä pidemmälle. Eli se piti ajaa hiljaa, koko ajan kuunnella, että kuuluuko jostain veneen ääntä tai muuta. Ja toisen kerran mulle aikoinaan ruotsalaisella, kun siellä mökkeiltiin vuosikausia, niin joskus lähin aamulla aivan semmoisessa hernerokasajaan, että mitään et näe. Mutta se on huomioitava asia. Siis sekin pitää olla koko ajan pitää itsestään kartalla ja tietää, missä mennään, mitä tehdään. Eikä noihin navigointilaitteisiin voi sokeasti luottaa, se on vaan kylmä tosiasia. Se on se, että matalikot ei ole välttämättä just siinä kohin, mihin ne on piirretty kartalla, joten saa olla tarkkana. Mut hei, tää oli nyt sitten tällainen lähetys. Sattui ja tapahtui vähän yhtä ja toista. Me lähdetään nyt vielä onkiin hetkeksi aikaa ja sit mä lähden jostain kehittämään sormeen laastaria. Sieltä autosta, missä oli nyt kolme ensiapulaukkua. Kolme ensiapulaukkua, miksei yksi, niin mitä? Mun täytyy antaa varmaan isäpäivä lahjaksi sulle yksi ensiapulaukku. Voi kiitos, sitä mä oon aina tarvinnut. Joo, kun ei olekaan yhtään. Muistakaa teki hankkii. Oli muuten ensimmäinen kalan tekemä haava pitkään aikaan. Sellas se on. No kun sekin taas on muistaa, ettei lähde tunkee sormeen hauesuuhun. Se on pöliä hommaa. Oh. Hei, pitäkää huolta itsestänne. Me liveillään nyt viikonloppuna tulee Kalastajan kanavalle. Eiku itse asiassa hauenkalastajiin tulee aika paljonkin livejä sit HK Openista. Salonen ja Haapanen vetää siellä syytä. Sitten varmaan yksi spekulointilive sit sunnuntai-aamuna tuloksista myös meidän toimesta. Mutta seuratkaa HK Openia, ketkä lähtee kisailemaan, nauttikaa. Upea tulee oleen taas karkelo, vaikka kova keli tulee olemaan. Mutta pitäkää fiksut opit mielessä, liivit päällä, vaatetta mukana, ruokaa. Älkää ottako turhia riskejä, tuntekaa rajanne, omanne ja kaluston. Silloin yleensä pärjää aika pitkälle. Pitäkää huolta.